Moi vaan kaikki. Tänään meillä on tiedossa tämmönen True Crime-tapaus. Tätä ovat käsitelleet varmaan kaikki True Crime-tubet. These are the rarest photos in human history. This guy paid a surgeon $10,000 to permanently remove all his fingernails just so he never had to clip them again. The exact moment a rescued gorilla took his final breath in the arms of the man who saved him 14 years ago. A rapper permanently implanted 40 pounds of solid gold chains into his skull just to show off his wealth. The x-ray of a teenager who went to the hospital claiming he accidentally fell on his grandfather's walking cane. This woman got permanently banned from her own country because she had so many surgeries she no longer matched her passport. Someone sued her dealership for $5 million after her car completely melted just from turning on the heater. This tribal leader walked over 3,000 miles across the country just to see his granddaughter graduate from college. The size of a 300-year-old giant cactus compared to a human standing right next to it. This man fell asleep in his car and woke up to this thing staring right at him through the glass. Otamme tästä. Kasni. Joo, otamme tästä. Niin. Kiitos. On kulppaate sekä aamuisto on bis ja laulaa laulittaväkä. Postin tuo, pate jokaisen luo. Pate sekä kissa, heti huumeissa. Ihan älytöntä. Puuska puhalsi kynttilät sammuksiin. Ei ristin sielua.
Tänään sataa, joten Pipsa ja Jyri eivät pääse ulos leikkimään. Esa, paska. Jyrikin haluaa loikata lätäkköön. Jyri, pane äiti. Pipsa ei halua pitää huolta pikkuveljestään Jyristä. Tuolla noin. Hurjan suuri paskalätäkkö. Hävitty, mutta voitettavaa on. Jos kerran ihmiset haluavat syödä paskaa, ehdotan, että alamme tuottaa heille sitä. Mitä? Ihmiset on kiireisiä eivätkä jaksa kokata itse. Ehdotan, että avaamme valmisruokalinjan, jossa tuotamme ihmisille paskaa ja myymme sitä marketeissa. Vetoamme erityisesti kiireisiin lapsiperheisiin, jotka ovat valmisruokien kohderyhmää. Meillä on jo sloganikin. Meidän äiti vääntää teidän äitien paskat. Mitä sanotte? Yksi kysymys. Kuka ne tekee? Siis, että jos haluamme 100 pakettia päivässä jokaiseen supermarkettiin, niin meillähän pitää olla aika paljon ihmisiä ihan vaan tuottamassa sitä tavaraa. Kuulostaa aika kalliilta, jos miettii tuntipalkkoja. Koska olemme ruokateollisuus, emme tietenkään tuota sitä luonnollisesti, vaan keinotekoisesti. Kyllä sitä pystyy teollisesti tekemään. Se ei ehkä maistu ihan samalta, mutta periaatteessa samaa paskaa se on. Toki siihen joudutaan lisäämään säilöntäaineita, ja siinä ei ole senkään vertaa ravintoa kuin aidossa tavarassa. Kuulostaa hyvältä. Ihan vaan tarkistan, että ymmärsin oikein. Me aiomme myydä ihmisille ulostetta, mutta lisätä siihen myrkkyjä ja ottaa siitä pois kaikki terveellinen. Niin. Okei, tarkistin vaan. Haistakaa paska koko valtiovalta, ette osaa muuta kuin verottaa. Muutenkin touhu tuntuu holtittomalta, kaikki pitäis kerralla erottaa. On siinä meillä omituinen sakki, kaikki sitä johtohommiin pääseekin. On nyt jo tyhjä joka jätkän takki, mutta verotus vain jatkuu hurjemmin. On aivan turhaa enää tehdä työtä, verot vievät koko palkan.